Korona on virus, joka tarttuu helposti ihmisestä toiseen ja joka aiheuttaa sairauden nimeltä COVID-19. Korona tarttuu niin, että ihminen, jolla on tartunta, aivastaa tai yskii, ja muut ihmiset tulevat kosketuksiin sairastuneen ihmisen pisaroiden kanssa. Tartunta voi siis siirtyä suoraan ihmiseltä ihmiselle, tai niin, että kosketat pintoja, jossa on sairastuneen ihmisen pisaroita, ja sen jälkeen esimerkiksi kasvojasi. Välttääksesi tartunnan on tärkeää, että peset kätesi säännöllisesti ja pidät turvavälin muihin ihmisiin. Useimmat tartunnan saaneet saavat vain vähän oireita, jotka menevät itsestään ohitse. Oireet voivat olla esimerkiksi kuume, yskä, kurkkukipu, nuha ja lihaskivut. Välttääksesi tartuttamasta muita ihmisiä, on tärkeää, että olet kotona, jos tunnet olosi sairaaksi. On myös tärkeää, että jatkat kotona oloa 2 päivää sen jälkeen, kun olet parantunut. Vältä ennen kaikkea vanhempien ihmisten tapaamista, jos olet sairas, koska heillä on suurin riski sairastua vakavasti. Jos tunnet olosi sairaaksi ja haluat tietää, kuinka sinun täytyy toimia, soita numeroon 1177. Lisätietoja suomeksi koronaviruksesta ja COVID-19-sairaudesta löydät Folkhälsomyndighetenin verkkosivulta.